päivän lenkki 12 kilometriä, keskivauhti 5.07, töistä kotiin. Tuolla oli vauhti näkyy tuon näköisellä tässä näytöllä. Rannesyke kohtuu hyvän näköinen käyrä. Sitten on teho-alue, noita nyt ei tule juurikaan seurattua. Patitkin se mittaa suoraan ranteesta, 9.55. Sitten korkeuskäyrä näkyy tämän näköisenä tällä ei AMOLED näytöllä ja näitä muita tietoja myös sitten täällä. Jepulista jees. Garmin Forerunner 955 vai 965. Siinä tämän videon aihe. Ajankohtainen asia mulle on, että ostanko uuden Garmin Forerunner 965 mallin, ja olen päätynyt siihen ratkaisuun, että ostan. Seuraavaksi kerron, millä perusteella tai miten päädyin tähän valintaan. Tuossa jonkun aikaa vähän miettinyt, että pitäisikö vaihtaa kelloa ihan vähän vaihtamisen vuoksi. Tämä on tämä Forerunner 955. Tässä on punainen ranneke, niin ollut nyt mulla parisen vuotta. Niin mietin, pitäisikö vaihtaa sitten astetta parempaan, kun semmoinenkin on ollut jo tämä 965 malli, niin maaliskuusta lähtien markkinoilla. Ja nyt sitten se tuli tämä Fenix 8 isolla rytinällä markkinoidaan. Sitä vähän seurasin, että ostaisinko ja maksaisinko 1000 euroa jopa yli. Siitä, että siinä on kaiutin, mikrofoni, jotakin älyominaisuuksia ja toki uusi kello. Päädyin siihen, että en osta Fenix-mallia. Mulla on tämmöinen 5X vanha malli, varmaan 2017 vuodelta. Yhden olen omistanut ja silloin totesin, että ihan hyvä kello, mutta se on metallikuorinen ja vähän painava ja vähän paksu. Niin vaikka tämä on tämä pieni malli, niin mä sitten totesin silloin, että ehkä tämä Fenix ei juoksijalle ole paras mahdollinen. Toki monet muut voi olla eri mieltä ja sitä mieltä, että Fenix on markkinoiden paras ja ilman muuta kannattaa se hankkia. Nyt itse asiassa DNAkin myy 700 noin suunnilleen todella edullisesti, mutta en sitten päätynyt ostamaan Fenixia edes 7 tai sitä Epix Generation 2 mallia, mitä muun muassa Kärkkäiseltä saa 700 euroa. Kävin Kärkkäisellä sitten ranteeseenkin vähän mallaamassa. Mullahan on tosi kapea tämä ranne. Ja tämä onko se nyt sitten 43 millinen, niin tämähän on aika pieni sinänsä. Ranteessa ei nyt niin isolta mollolta näytä, että sinänsä sopisi. Mutta tässä on tosiaan se, kun tämä on vähän kuitenkin korkea ja painavempi, eli juoksijalle en välttämättä niin suosittelisi tätä Fenix-kelloa, vaan ne Forerunner-malleja, mitä mulla on tämä 945, tämä vanhempi malli, ja sitten tämä 955, parisen vuotta sitten ostettu, tämä on koko valkoinen, mutta ranneke tosiaan vaihdettu. Hyvä tässä oli se kosketusnäyttö, ja olihan siinä jotakin valautumisen seurantaa ja näitä vähän parannettuja ominaisuuksia. Silloin päädyin tähän. Ollut kovalla käytöllä päivittäin yötä päivää. Mutta tämä tosiaan on kevyempi, niin sen takia Forerunnerista tykkään. Otin tähän vähän tietoja ylös siihen 965 malliin. Katsotaan täältä sitten seuraavaksi. Tilasin tuolta. Tosiaan Syklisentterin sivuilta eilen tilasin, sain sen 100 halvemmalla kuin esimerkiksi Garminin sivuilta. Otin tähän tässä speksejä sitten 955 malli ja 965 malli nähden. Sen takia mä en sitä keväällä vielä ostanut, kun mä ajattelin, että se AMOLED-näyttö syö niin paljon akkua, että se on päivittäin pitää ladata. Yllättäen luvataan 23 päivää siihen, jos se on vaan niin kellotilassa. Kun tähän 955-malliin luotaan vain 15 päivää. Se oli se yksi myönteinen tekijä, minkä takia mä AMOLED-näyttöä sitten
haluan nyt vaihtaa. Pikseleitähän siinä on 454 kertaa 454. Jollakin pisteitä jollakin tuumalla. Kun tässä on 260 ja 260, tämä ei ole AMOLED-näytöllinen. Eli että pikseleitä enempiä, se AMOLED-näyttö vähän niin kuin olisi kännykän näyttö tosiaan. Paino, aika lailla sama kuin tässä 955 mallissa, 53 grammaa. Tässä on 955 52 grammaa. Kun sitten toi Fenix painaisi 60-66 grammaa, aika noin 10 gramman ero. Kyllä se itse asiassa tuntuu. Tämäkin on, niin kuin, on huomattavasti painavampi tämä. Onko tämä nyt sitten 5S Fenixin malli. Sitten tämmöinen Epix Generation 2, semmoinenkin on olemassa, sitäkin on kolme eri kokoa. 42 on se pienin, niin se painaa myös 63 grammaa. Mutta tosiaan se paksuus siinä on se, ehkä se tavallaan heikkous, ja sitten kun juoksussa käsi liikkuu ja heiluu, niin ei välttämättä niin hyvin. Ja just varsinkin kun käyttää tätä optista sykkeen mittausta. Tämä oli se ensimmäinen malli, missä mun mielestä tämä on toiminut kyllä aika hyvin, ainakin kesäolosuhteissa, kun on lämmintä suhteessa tähän 945, niin tässä ehkä enempi syke oli epätarkka. Mutta tässä 955 mallissa on ollut kyllä hyvä, osittain siksi, että tämä on kevyt. Ehkä se ei heilu niin ranteessa. Ja sitten tämä se toinen ranneke, niin se varmaan saa sen sitten tähän niin käteen. Käsellä niin aika hyvin asettumaan. Kun sitten taas nuo metallikuoriset, niin ne on vähän painavempia. Ja kyllä ne niin näkisinkin heiluu niin ranteessa pikkasen enempi. Tämä on niin oma mielipide, plus se on paksumpi. Tämä on niin kehän mitta on itse asiassa on kohta vähän isompikin tässä kuin siinä pienemmässä Fenixissä tai Epic 2. Se on 47,1 tässä on 46,5. Ja sitten tuossa Fenix pienimmässä mallissa se on 43 ja 43. Mutta paksuus, onko se toi sitten 13,8? En ole ihan varma, eli yksi. Ei se niin paksu voi olla. Joo, pitääpä vähän selvitellä Mut kuitenkin paksumpi on niinku selkeästi. Mikäköhän toi 13,2? Ei se voi olla senttejä niin monta. 1,32 senttiä. Ehkä, mutta se on kuitenkin varmasti paksumpi. Sitten muistia 32 gigatavua kummassakin. Ja se on myös Fenix-malliin siinä parhaassa mun mielestä, joo. Mutta nyt selvisi, se on 35,4 milliä varmaan paksu. Onko se tai sitten se näytön halkasia 35,4. Tässä 33. Tää vähän selvitellä vielä. Joo, kyllä se on Fenix siinä 43 millisessä, eli pienimmässä, niin se on se näytön koko. Niin se on vähän pienempi, se on 1,3 tuumaa. Kun tässä siinä 965 se on toi, tässä ei tuumia, mutta se on sitten 35,4. Milliä. Eli suhteessa vähän isompi kuin tämä pienimmän Fenixin näyttö. Se oli niin kuin se yksi plussa painon ja sitten sen paksuuden lisäksi. Nämä oli ne tekijät. Ja toki se AMOLED-näyttö on sitten se, mistä on tällä hetkellä kiinnostunut. Tässä mulla on tämä tulee 955, vaikka myynti, jos olet kiinnostunut, voit tehdä tarjouksen. 945 on kaupitellut, mutta se ei oikein kelmannut kenellekään. Tässä on se hyvä, että se keskustelee tämän Stryd ja Jalkapodin kanssa, mitä mä käytän hipposhallissa, kun treenaan ja yritän saada sen 200 metrin kierroksen, montako minkä mittaisia vetoaikaa juokseekaan, niin kohtuu tarkkaan mitattua ne vedot. Tässä näissä se kiihtyvyysanturi ei ole kyllä toistaiseksi ollut niin hyvä, että se sisäjuoksuominaisuus olisi riittävän hyvä, vaikka tonnin vetoihin, niin tätä Strydia on käyttänyt.
jalkapodia. Ja tässä 945 mallissa tosiaan, niin ne keskustelee ja toimii. En tiedä sitten mistä johtuu, että tässä 955 en ole saanut sitä pari liitettyä. Kaiken kaikkiaan mies, eli minä päivitän kellon Forerunner 955 mallista 965 malliin ja tosiaan Cyclecenterin sivuilta ostetulla ihan omalla rahalla. Ja suosittelen siellä asioimaan myös pyöräasioissa. Tomi Kannoli lupasin vähän mainostaa firmaa, mutta hyvällä tarjouksella saa kellon ton 965 malli, jos itse harkitset. Muuten niin videon tekoon taas. Morjesta!